Eli tervetuloa Suvin nelosvihon konserttiin, jota on valmisteltu pitkin syksyä ja nyt on aika soittaa koko kirja. Ja konsertti alkaa Mozartin rondolla, ole hyvä. Thank you.
hän vie meidät barokkimusiikkiin, kuullaan Bachin Musette.
kuullaan tämän kirjan kaikista uusin kappale, tai siis se on sävelletty 1900-luvun puolella Bagatelle, jonka säveltäjä on Cherepnin. Thank you.
Kiitos.